Mä 50 täytettyäni mietin sitä, että mitä ihminen voi elämässään tehdä toisella puoliskolla. Mä lähdin kehittämään tämmöistä musiikkipeliä ja sillä oikeastaan pohjana se, että mä oon ollut isoissa IT-taloissa. Mä oon nähnyt sen hulinan, mitä on olla niin kuin maailman huipulla, kuten Microsoftilla ja Digitaalilla, jotka kehitti sitten ratkaisuja yritykseen ja tarpeisiin. Ja sitten samaan aikaan mulla on ollut palava intohimo soittamiseen. Mä oon kitaristi ja esiintynyt yritysten bändeissä vuosikausia. Ja tässä Mubikin asiassa mulla yhdistyi sitten nämä, voisi sanoa, intohimot ja osaamiset oivallisella tavalla. Ja tässä nyt sitten ollaan. No, miten sä sitten lähdit sitä rakentamaan? No, mä lähdin rakentamaan oikeastaan vanhan idean pohjalle. Aikoinaan mun isä sairasti dementiaa ja hänellä oli tilanne, jossa hän ei enää kyennyt puhumaan, mutta kykeni laulamaan. Ja mä ihmettelin suuresti sitä musiikin parantavaa voimaa jo silloin. Ja mä sain mielestäni erinomaisen idean ja jätin sen pitkäksi aikaa hautumaan, kunnes sitten keksintösäätiö siitä kiinnostui ja siitä tuotettiin prototyyppi. Ja tämän jälkeen me saatiin muutama rahoittaja mukaan ja me löydettiin Kaliforniasta hyvä patenttijuristi, joka oli erikoistunut musiikkipatentteihin. Ja näin ollen mä ajattelin, että tässä on tämä hetki ja haluan sen katsoa. Ja perustin yrityksen tämän idean ympärille ja nyt tällä hetkellä meitä on laskutavasta riippuen semmoinen 3-5 henkeä. Joo, no minkälaisia tavoitteita sulla oli sitten tämän palvelun suhteen? No, aluksi tämä tavoitteet oli, voisi sanoa, varsin vaatimattomat. Tämä oli, mä kutsuin tätä pitkään turhakkeeksi. Eli tavallaan ideahan lähtee siitä, että meistä jokainen on kokenut semmoisen hetken elämässään, että kuulee ääniä ja aivot ryhtyy raksuttamaan, että mikä on tämä kappale, mikä näistä äänistä muodostuu. Ja se mielihyvän tunne ihmisaivoissa, kun keksi, ai niin, tämä on tämä kappale. Niin tästä tein tämän pelin ja sen pohjalta niin ajattelin, että tämä on puhtaasti nyt vaan mielihyvää aiheuttava asia. Mutta mä tapasin sittemmin aivotutkijoita ja pedagogeja, jotka sanoivat, että tässähän on loistavaa potentiaalia tutkia ihmisaivojen kognitiivisia prosesseja tarkemminkin ja musiikin avulla on saavutettu erinomaisia tuloksia toipumisessa esimerkiksi Alzheimer-taudin kanssa sekä neurologisessa kuntoutuksessa siinä kiinnostuin tästä asiasta. Myöskin kouluissa löydettiin uusia tapoja tehdä kivaa musiikin oppitunnilla, joka poikkesi aikaisemmasta. Me jopa tehtiin tämmöistä orkesterisoittamista tämmöisellä helpolla soittimella. Eli löytyi tämmöinenkin näkökulma, että pienet lapset voivat yhdessä soittaa käyttäen tätä Mubik-peliä tämmöisenä virtuaalisoittimena.